itsenäisyyspäivä ja salille menossa ja Hanna ajaa autolla ja minä kävelin. Urheilumiehiä. Niin kuin näkyy, niin talvi on tullut tänne pohjoiseen. Näin itsenäisyyspäivän kunneksi mennään semmoisella asenteella tonne salille, että niin kuin tuntematta tämmöisen sotilasen sanottiin, että mennään tuo suo yli, että heilahtaa. Eipä muuta. Kymmenen. Menikö? Meni. Kymppi. Kaksikymmentä.
15. Kolki. Peace. 10.